Tero Suonperä, sunnuntaina ensimmäinen nousukarsintamatsi. Onko tämä parasta, mitä jalkapallossa on? Kyllä tämä taitaa olla parasta, mitä housutilassa voi mies tehdä. Että mennään sillä vastauksella. Palataan kyllä ensin tuohon Pyynikin matsiin. Miltä tuntuu voittaa siellä? No, mahtava tunne, että viimeksi tuli kuokkaa ja nyt tuli voitto. Niin kuin sanoin, että huomattavasti kivempi olla kotijoukkueen valmentaja täällä Pyynikillä. Että täydellinen tulos ja täydelliset tulokset muutenkin. Kyllä vaan, ja aika hyvältä näytti, vaikka oli monia pelaajia, jotka oli vähemmän pelannut, niin ihan sama tamu siellä tässä kentällä kuitenkin olla. Oli, että kyllä se näkyy asiat, mitä ollaan harjoiteltu. Meillä on koko nippu harjoitellut tosi hyvin ja nälkäinen nippu. Ja sitten täytyy antaa iso kiitos, että meidän kakkosjoukkueessa on saanut pelaajia käydä ja Nopsia ajunnuissa on saanut käydä pelaajia, niin meillä on koko ajan kaikilla pelaajilla säilynyt pelituntuma, että pelaajat, jotka meni kentälle, niin on pelannut ja säännöllisesti 90-vuotiaita käytännössä koko ajan, niin se helpottaa myös kentälle menot. Iso kiitos, että hieno yhteistyö seuran sisällä, että myös Nopsin kanssa. Että kiitokset vielä. Käännetään katse kuitenkin sinne eteenpäin. Tammelossa tosiaan sunnuntaina nousukarsintaa GPK vastassa ensimmäinen osaottelu. Aikamoinen paikka. Mitä tarvitaan voittoa? Tehdään yksi enemmän kuin vastustaja, niin sillähän se yleensä se voitto sitten tulee. Ei, mutta se on se tärkeä juttu, mutta että pidetään tuo hyvä vire, minkä on ollut. Mennään nauttimaan, pidetään vahvuudet pelissä ja ei siinä mitään, voitetaan peli. Mitä me tiedetään GPK:sta tässä vaiheessa? Kyllä me riittävästi tiedetään, että tuossa Haapala Areo jopa maanisesti tutkinut vastustajan taustoja, että sillä oli semmoinen romaani jo kirjoitettuna vastustajasta siinä maanantaina, mutta siis tiedetään riittävästi, ollaan skoutattu vastustajaa hyvin ja Mutta kyllä meillä ne niin kuin omassa tekemissä, omissa vahvuuksissa on pääpointit, että vastustaja otetaan huomioon, kunnioitetaan vastustajan vahvuuksia. Sieltä löytyy vahvuuksia ja heikkouksia niin kuin meiltäkin ja kaikilta muiltakin joukkueilta, mutta omassa tekemissä, omissa vahvuuksissa on se meidän fokus. Yksi pieni meidän vahvuus on myös kotiotteluun se, että päästään tällä kertaa tekemään valmistava reini siellä Tammelassa kentällä, jolla pelataan. Minkälaisen merkityksen laitat sille? No kyllä sillä on iso merkitys, että iso kiitos teille seurajohdolle, että mahdollistitte tämän ja tietysti, että siellä oli tilaa sitten treenata, niin on se hyvä juttu, että päästään valmistava treeni vetää siellä. Että ei siitä ainakaan haittaa. Minkälainen lähestyminen muuten tällaiseen kaksosaseen otteluun on? Mietitäänkö tässä yhtään sitä, että kotona pitäisi pistää mahdollisesti enemmänkin maalia, jos tilaisuus tulee, vai mennäänkö ihan peli kerrallaan? Mennään ihan peliä, mennään ihan hetki kerrallaan pelin sisälläkin. Että mennään nauttimaan matkasta, ollaan tehty hieno työ, hieno nousu, että päästiin tänne, niin nyt on ihan turha alkaa tässä stressaa ja jännittää. Että mennään nauttiin pelistä ja mennään tilanne kerralla. Toivottavasti tulee katsomaankin paljon nautiskelijoita, mutta tsemppiä matsiin. Kiitoksia ja nyt yleisölle terveistä, että kaikki mukaan ja sinivihreä meininki päälle.